Olen Johannes Nieminen Good Combosta, näyttelysuunnittelutoimistosta. Ja tehdään museoita, näyttelyitä. Ja mun työ on miettiä sisältöjä, muotoilla sisältöjä asiakkaiden kanssa. Graafikkokoulutukselta, mutta aika paljon niin kuin pyöritellään käsikirjoituksia. Combo on näyttelysuunnittelutoimisto. Me ollaan pieni toimisto, mutta ollaan tehty tätä aika pitkään. Mun lisäksi on arkkitehti Tuomas Siitonen, tekee meille tilasuunnittelut meidän museo- ja näyttelyasiakkaille. Sitten Panu Heikkilä tekee vuorovaikutteiset kohteet, kaiken digitaalisen taikuuden. Päivi Roivainen on meidän johtaja. Päivi tekee sisältötyötä ja ikään kuin pystyy tekemään tutkimuksia ja kaikkea mahdollista ohjailua. Ja sitten minä, kuka teen tavallaan grafiikat ja sisältö ja muotoilu. Meidän asiakkaat on pääasiassa museoita, mutta ollaan tehty siis näyttelyitä ihan laidasta laitaan. Kansallismuseon pysyviä näyttelyitä, aivan pieniä vaihtuvia näyttelyitä, siirrettäviä näyttelyitä. Nyt ollaan tehty tosi hauskaa näyttelyä, mikä mahtuu yhteen tällaiseen kuljetuslavalle menevään boksiin, ja se voidaan purkaa sieltä. Se on kiertänyt ympäri maailmaa, Pohjoismaita. Näin suuria museoesineitä ei ole tullut vastaan aikaisemmin. Lentokoneiden esittely museoyleisölle tulee olemaan todella kiinnostavaa. Ja me ollaan 3D-printattu nämä lentokoneet pienoismallin sisäpuolelle. Me ajellaan niillä meidän suunnittelukokouksissa ja mietitään lentokoneiden sijoittelua. Mietitään ilmailumuseon teemoja, pohditaan mitkä olisi parhaita mahdollisia esittämistapoja, vaikkapa kun puhutaan ilmastonmuutoksesta. Ollaan menossa kohti maailman hienointa ilmailumuseota ja me ei yritä kilpailemaan koolla, vaan me yritetään luoda semmoinen museo, mikä on todella omaperäinen ja kiinnostava ja herättää paljon tunteita.